Luonto elää auringon energialla. Ja kasvu ja kehittyminen luonnossa tapahtuu fotosynteesissä, johon tarvitaan sitä auringon energiaa. Yritysten energia on ne ihmiset, jotka siinä yrityksessä on. He tuovat oman energiansa joka päivä siihen organisaatioon. Ja yrityksen fotosynteesi on se, joka joko saa ne ihmiset kukoistamaan ja kasvamaan tai sitten kuihtumaan. Aika moni organisaatio nykyään kuluttaa enemmän energiaa ja hyvinvointia kuin ne tuottaa. Ja se ei voi jatkua. Me tarvitaan regeneratiivista johtamista, joka ymmärtää sen, että planeetalla on rajat, raaka-aineilla on rajat, ihmisten sietokyvyllä on rajat. Ja meidän täytyy löytää keinoja johtaa meidän organisaatioita sillä tavalla, että me huomioidaan nämä kaikki. Regeneratiivinen johtaminen tuo niin sanottua 3 P:n profittia, eli meillä on profit, meillä on people ja planet. Ja me voidaan huomioida ne kaikki ja tehdä kukoistavaa liiketoimintaa.